Ihan hyvä jyrkkisti tässä. Kinahmi Exploring. Vähän liian aurinkoista kyllä. Wow. Kiva, että löysit tänne Apex Adventuresin ensimmäiselle seikkailuvideolle. Tänään käydään läpi, miten Kinahmilla voi harrastaa vapaa-laskua. Kun saavut Kinahmille, niin auto voi jättää tänne Kinahmintien varteen. Suunnilleen näillä kohdilla on semmoinen pieni parkkipaikka, johon mahtuu muutama auto. Ja sitten lähdetään vaan skinnailemaan suoraan itään päin ja kävelemälläkin ehkä saattaa päästä riippuen vähän lumitilanteesta, mutta tässä menee ainakin aluksi tietä. Ja tästä lähtee sitten polku ja taitaa olla vähän tietä ja sitten taas polkua pitkin ylöspäin. Ja oikeastaan täällä on niinku 2 mielekästä laskupaikkaa. Ne on tämmöisiä avohakkuualueita, täällä pohjoisessa 1 ja etelässä 1. Meidän reissulla me lähdettiin etsimään täältä etelästä sopivaa laskettavaa, niin me skinnailtiin täältä aika pitkä matka tänne näin. Matkalla oli tossa kohti suunnilleen laavu ja täällä pohjoisessa on kanssa kota, mutta siellä me ei käyty ja molemmissa kuulemma voi makkarat paistella ja eväät syödä. Täällä oli itse asiassa ihan hyvää mäkeä, jossa harjoitella vapaa-laskua, mutta skinnausmatka oli vähän turhan pitkä. Luulisin, että täältä pääsis aika kivasti tänne mäelle myös, mutta auton jättäminen on vähän kyseenalaista tähän tien varteen. Ehkä voisin kysellä joltain täältä tilaomistajalta, että voisiko heidän tontilleen jättää auton ja siitä sitten skinnailisi lyhyen matkaa tuohon avohakkuualueelle. Niin siinähän on sitten hauskaa hyvänä pyydäpäivänä. Mutta pitemmittä puhetta, niin mennään tuohon videon pariin ja näette vähän minkälaisia fiiliksiä meillä oli tuossa seikkailupäivän aikana. Ei tarvi laskuja lähteä. Jos tää ei vyöry, niin ei mikään. Miskalle rinne nousureitin vieressä näytti vähän jyrkältä, mutta Kinahmilla ei oikeastaan ole tarpeeksi jyrkkyyttä, jotta lumivyöryjä voisi syntyä. Täällä on tommosia kivoja oksia. Oksin tökkää. Toisen suksen söpöttää ja polven möpöttää. Maksimi nousukulma. Onko saavutettu? Sieltä vähän vievitskuu samalla. Reisit! Just viskaa full nylon skinnit. Aika hyvin umpasta. Let's go! Wow. Vaikka lunta on aika runsaasti, niin kuin videosta huomaa, niin siltikin risut sieltä vähän työtyy lumipeitteen läpi. Tästä huolimatta sieltä kyllä löytyy ihan sopiviakin laskulinjoja. Siellä ei pystytä pystyssä. Se riittää. Melkein vähän jäi vajaaksi. Miskalla oli jäänyt monot kävelymoodiin, minkä takia kesti vähän aikaa päästä rinne alas. Ja Mintalla oli uusi lauta testissä, niin siihenkin kesti jonkin aikaa tottua. Mutta tää on erittäin hyvä esimerkki, minkä takia ensimmäiset reissut kannattaa tehdä tänne lähimestoille niin sanotusti, että voi tehdä ne virheet sitten täällä ennemmin kuin siellä isolla reissulla jossain ulkomailla tai Lapissa. Meidän viimeinen lasku, eli päivän toinen lasku, lähtee suunnilleen siitä nousureitin vierestä. Siellä on aika paljon puita ja muuta kasvustoa vähän tiellä, mutta
Se nousureitti oli yllättävän hauska sitten laskea. No, mä seuraan Miskaa. Miskalla oli visioita. Kuten varmaan huomasitte, niin lasku oli suhteellisen pitkä. Täältä alhaalta ei sitten enää kovin pitkä matka ollutkaan parkkipaikalle. Ja osittain kävelyä ja laskua sekin. Tähän päättyy tämä video. Laita tilin seurantaa ja tykkää videosta, jos tikkasit. Meidät löytää myös TikTokista ja Instagramista. Ja päivitellään aina kontenttia sitä mukaan, kun tehdään näitä reissuja. Kiitos ja seuraavaan kertaan. Katsotaan mitä painettu tuosta kamerasta sitä ympyränappia. Tai Miska tietää mikä se nappi on. Mikä se näistä on? Onko tuolta ylhäällä? Ei,